Kato mitä sä nyt taas syöt. Älä maiskuttele. Älä ota noin paljon, kun et jaksa kuitenkaan. Syöt liikaa. Hampaat menee pilalle, kun juo limsaa. Älä syö suu auki. Rasvainen ruoka tuo finnejä. Älä mässytä. Syö monipuolisesti. Syö 5 kertaa päivässä. Älä puhu ruokasuusta. Ei saa syödä ennen nukkumaan menoa. Ruokasuussa ei puhuta. Älä syö tota. Muista syödä lautanen tyhjäksi. Syö enemmän salaattia. Ota lisää ruokaa. Älä heitä ruokaa pois. Maista edes. Syö säännöllisesti. Syö nopeammin. Ota aina lisää ruokaa. Koittaisit nyt syödä jotain. Roskikseen ei saa heittää ruokaa. Syö 6 kourallista hedelmää joka päivä. Syö ruokapöydässä. Älä hotki. Pakko syödä. Syö lisää. Syö enemmän. Oot hidas syömään. Älä tuomitse ennen kuin maistat. Aamupala on päivän tärkein ateria. Ota lisää ruokaa. Kato mitä sä nyt taas syöt. Ei saa syödä ennen nukkumaan menoa. Syö Do vähemmän. not play with food. Älä syö silmilläsi. Ei saa syödä yksin. Syö nyt muun mieliksi. Älä syö kello 6 jälkeen. Kuulostat ihan tyhmältä, kun syöt. Spicy food is good for your stomach. Kato mitä sä nyt taas syöt. Eat more vegetables. Syö punaista lihaa. Hyvä ruoka, parempi You're mieli. eating too much. Slow Syö down. rautaa. Eat faster. Syö nyt muun mieliksi. Pakko syödä, vaikka ruoka ällöttää. Kato mitä sä nyt taas syöt. Ei saa syödä ennen nukkumaan menoa. Älä maiskuttele. Ei saa syödä ennen nukkumaan menoa. Syö nyt muun mieliksi. Hampaat menee Syöt pilalle, liikaa. kun juo Älä ota limsaa. noin paljon, kun et jaksa kuitenkaan. Rasvainen ruoka tuo finnejä. Älä syö suu auki. Kato mitä sä nyt taas Ei saa syöt. syödä ennen nukkumaan menoa. Syö nyt muun mieliksi. Syö 5 kertaa päivässä. Syö monipuolisesti. Ei saa syödä ennen nukkumaan menoa. Kato mitä sä nyt taas Syö syöt. nyt muun mieliksi. Älä Ei saa syödä mässytä. ennen nukkumaan Kato menoa. mitä sä nyt taas syöt. Ruokasuussa ei puhuta. Muista Älä syödä syö lautanen kello tyhjäksi. 6 Syö nyt jälkeen. muun mieliksi. Kuulostat ihan Älä tyhmältä, kun mässytä. syöt. Slow down. Ota lisää Don't eat too many ruokaa. Ei saa sweets. syödä yksin. Älä tuomitse ennen Älä kuin syö maistat. kello Spicy food is 6 good for jälkeen. your Kuulostat stomach. ihan Syö tyhmältä, kun punaista syöt. lihaa. Eat too Syö much. ruokapöydässä. Slow down. Rautaa. Don't eat Syö too many lisää. Ei sweets. saa syödä Eat more yksin. vegetables. Ota lisää Älä syö Spicy food kello is good for 6 your jälkeen. stomach. Älä tuomitse Syö ennen kuin punaista maistat. lihaa. Kuulostat syödä. ihan tyhmältä, Syö kun syöt. rautaa. syömään. Hotki. Syö Do not play with ruokapöydässä. food. Syö Aamupala on lisää. päivän tärkein ateria. Ota Ei saa lisää syödä ruokaa. yksin. Slow down. Älä syö tuomitse kello ennen kuin 6 maistat. jälkeen. Eat more Kuulostat Syö ihan punaista tyhmältä, kun lihaa. Spicy syöt. food is good for your Ei saa stomach. Parempi syödä mieli. Syödä ennen Syö nyt nukkumaan muun menoa. Älä mieliksi. mässytä. Kato mitä sä nyt taas. Älä Parempi mässytä. mieli. Kuulostat ihan tyhmältä. Kuulostat ihan tyhmältä. Ota lisää ruokaa. Ota lisää ruokaa. Älä tuomitse ennen kuin maistat. Kuulostat ihan Syö tyhmältä. punaista Kuulostat ihan lihaa. Syö tyhmältä. punaista Syö lihaa. Syö ruokaa. Syö rautaa. ruokaa. Syö Syö rautaa. lisää. Syö lisää. Ota lisää ruokaa. Ota lisää. Älä tuomitse ennen Syö kuin punaista maistat. lihaa. Syö Kuulostat punaista ihan lihaa. tyhmältä. Syö Kuulostat ihan rautaa. tyhmältä. Syö rautaa. Syö ruokaa. Syö enemmän. Syö ruokaa. Syö Syö lisää. vähemmän. Syö lisää. Ota lisää ruokaa. Ota lisää. Älä tuomitse ennen kuin maistat. Kuulostat ihan tyhmältä. Kuulostat ihan tyhmältä. Parempi mieli. Syö nyt muun mieliksi. Syö nyt muun mieliksi.